Kolminaisuusoppi on tärkeä sen takia, että se koskettaa ihan syvimmiltään oppia Kristuksesta, eli sitä, kuka ja mitä Jeesus on. Varsinkin Uudessa testamentissa meillä on aivan ilmeisesti opetus siitä, että Jeesusta kutsutaan Jumalaksi. Me joudumme kysymään, missä merkityksessä Jeesus sitten oikeastaan on Jumala. Ja varhaiskristilliset kirjoittajat ymmärsivät jo tämän, että tavallinen ihminen, sellainen kuin sinä ja minä olemme, ei voi sovittaa koko maailman syntejä ja kantaa päällänsä vanhurskaan Jumalan pyhää vihaa. Joten hän, joka kuolee ristillä, hänen täytyy olla ainoalaatuisella tavalla Jumal-ihminen, lihaan tullut jumaluuden toinen persoona. Ja tämän takia kysymys kolminaisuusopista koskettaa mitä syvimmällä tavalla myöskin sovitusoppia ja lunastusoppia. Ja jos kolminaisuusopista luovutaan, silloin jo ajaudutaan sellaisille vesille, jotka liittyvät nimenomaan pelastukseen. Tämä ei nyt tarkoita kuitenkaan sitä, että ollakseen pelastettu ihmisen täytyy kyetä täsmällisesti ja täydellisesti kuvailemaan Jumalan kolmiyhteyttä tai kolminaisuutta. Mutta sanoisin ehkä näin, että jos Raamatun opettaja ei sitoudu kolminaisuusoppiin, niin silloin sellaisella Raamatun opettajalla ei pitäisi olla mitään asiaa saarnatuoliin ruokkimaan Jumalan kansaa.